delle... Pakkanen on vähän lauhtumaan päin, nyt on vaan 8 astetta. 8 astetta vaan pakkasta. Itse asiassa se on ihan hyvä lukema. Liikennevideo tässä, että katsotaan mitä täällä tässä Malmin seudulla on ja puistolla ja mitä tässä on siltamäkeä. Ihme, että noikin on viikonloppuna töissä. Koskeekohan toi vaan talvikautta? En tiedä. Vaikea sanoa. Ihmiset on aika... En tiedä. Olis myrkkyä syönyt tai jotain. Sen näköinen toi äskeinenkin kävelijä oli. No tietysti ei sitä kannata... ainakaan mitään niinku tekosmailia vetää, että sehän on ihan teennäistä tai semmoista, että kyllä sit kannattaa vielä näyttää se todellinen minä suoraan, niin tietää vähän, että situutti aika rohkeasti. Sehän tietysti kertoo ihmisestä, mutta en mä tiedä, onko meillä asiat sitten Suomessa niin huonossa. Joka toisen tai joka kolmannen ihmisen naama on aika hampamalla. Että... tossakaan nyt ei yhtään kannata, jos koiran kanssa lähdet pakkaseen, niin ei kannata yhtä olla happaman näköinen, että kyllähän se on omia valintoja tuo koirankin ottaminen. Että sehän on lähettävä säässä kuin säässä. Ulos. Että sehän on muuten eläinrääkkäystä. Tai sit jos koira, no joo, sisäkoira. Voihan joku olla sisäkoira. En tiedä. Hyvät jäätilanteet ja muut. Sopivasti pakkasta. No siellä joku käy automaatilla, mutta ei varmaan me kaupalle. Käy vaan automaatilla. Automaatilla vaan. Jatkaa matkaa. Tää näyttää tosi rauhalliselta tää liikenne. Ei täällä mitään ihmeellistä näytä olevan. Pakkanen vähän kiristyy, 8,5 astetta. Töyrynummi, no siitä me nyt ei ehkä ajeta. Ensimmäisiä ulkoiluttajia, että
käynyt puistostakin ollaan jo, että olisiko se sitten se ensimmäinen koiran ulkoiluttajien ulkoilutussyy siihen, että mennään sitten aamulla aikaisin töihin. Vai onko se muuta vaan, että sitten on ollut, koira on ollut niin aikaisin illalla ulkona, että se on pakko viedä aikaisin aamulla. Vai viedäänkö sitten vielä keskellä yötäkin koira ulos? Ehkä. Tai sitten jos joku on vienyt 4-5 aikaa aamulla, 10 aikaa ensi illalla tai 9 aikaa, sitten 4-5 aikaa ja sitten 10 aikaa taas. En tiedä, voi olla jollain koiralla 3-4 ulkoilutusta. Isolla koiralla varmaan enemmän tai ainakin pidemmät lenkit. Gracias.
päivä 10:00. Taitaa täälläkin olla 10:00, mutta en mä nyt puoleksi tuntia tänne jatkaa vetoa. Puolta tuntia. Niin mä kyllä jättän ne jostain vasta 10:00 auki. Kaikki paikat näyttää olevan kiinni. Aikaa jäädään odottelemaan ja katselemaan, mutta tässä on oikein mitään, kun mä olisin mennyt tuonne kaupoille, mutta kun ne aukeaa vielä, niin en mä kyllä jaksa odottaa. Mutta päätämme tämän videon täältä näihin kuviin.